Moi kaikki! Mä oon LPS Seila ja mä päätin alkaa tekee videoita YouTubeen, koska mulla on vaan niin kaikki päivät niin tylsiä. Joten niin. Ja mulla on toi Canonin kamera. Mä en nyt tiedä mitkä ne numerot on. Mutta joo. Ja mä oon siis juontaja. Ja nyt kaikki on silleen siis oikeasti Popular-mäykkä. Joo, Popular-mäykkä. Ja sit kaikki on silleen varmaan siellä jo, että siis nyt alkaa lesoo, että siellä on Popular-mäykkä. Mä en lesoo, mut kun mä haluan vaan, että mulla on mahdollisimman kiva juontaja. Ettei sitä sit tarvii vaihdella koko ajan, kun mä en tykkää silleen, että kun aina väliin vaihtaa sitä silleen niinku. Niin tää on nyt mun juontaja. Et en leso, en halua lesoa, se ei oo kivaa. Mutta niin. Mä alan tekee sarjoja kaikkia, sit kaikki uusia petsejä, ei sarjoja, kun uusia petsejä. Ja sit kaikki sarjoja, ja sit kaikkea mitä mä teen. Ja tälleen, mitä nyt haluttekaan, että mä teen. Mut mä toivon, että sä tilaat mun kanavaa. Ja että niin mikä se nyt oli. Sinä tykkäät tästä videosta, niin mä tiedän sitten, että sä haluat, että mä alan tekee videoita. Jos sä haluat siis, ei sulla sit älä tykkää, jos sä et halua, että mä alan tekee videoita. No joo. Mut silleen. Te laittakaa tosiaan tonne kommentteihin, että haluatteko te, että mä alan tekee videoita. Mut joo, moikka!